Morjesta, morjesta! Tässä on Mistrune aka Korrel. Elikkäs tällä kertaa teinkin vähän erilaisen videon. En tee videota AQEsta, vaan Runescapesta. Minä jossain vaiheessa kyllä sanon, että en tee Runesta kauheasti videoita, mutta se johtuu taas siitä, että mä en oikeasti keksi mitä mä tekisin tästä. Mä en keksi mitään aihetta yksinkertaisesti. Että tällä kertaa mä teen videon kuitenkin Runecraftauksesta. Eli tosiaankin esittelen näitä esineitä, mitä minulla on, ja sitten kerron, mistä niitä saa, sun muuta. En nyt paljasta tässä enempää, vaan mennään vaihe kerrallaan. Eli tosiaankin pyritään siihen, että pelaaja saa mahdollisimman hyvin joko EXP:tä tunnissa tai sitten rahaa. Mutta idea on tärkein, jos sen idean ymmärtää. Eli jos on kaikki tavarat, mitä mullakin on, tai ainakin suurin osa, niin tulee saamaan kyllä hyvin EXP:tä. Se on myös loppukädessä ihan itsestä kiinni, että kuinka aktiivisesti esimerkiksi niitä runeja juoksee ja sellaista. Mutta miten tosiaankin helposti saa EXP:tä, niin runecraftingiin, niin tässä pelissähän on Treasure Hunter, niin muistakaa tätä kategoriasista sitten laittaa mahdollisimman monta jäihin, että saatte varmasti sitten runecrafting. No mulla on se runecrafting tossa nyt valitettavasti, mutta kun mulla on 200 miljoonaa EXP:tä siitä, niin mä en halua runecrafting esineitä. Niin muistakaa tosiaankin laittaa mahdollisimman monta noita jäitä sitten, että tulee suuremmalla todennäköisyydellä, tai jäädyttäkää mahdollisimman monta skilliä, että tulee suuremmalla todennäköisyydellä sitten noita runecrafting-lampuja ja tähtiä sun muita. Ja promoon aikoihin kannattaa ehdottomasti pistää pari tonnia rahaa Treasure Hunter kiihin. Ja ihan tarkoitan 2000 euroakin kannattaa sitten laittaa. Ja mahdollisesti ostaa bondeilla sitten myös. Jos pystyy ostamaan, niin bondeillakin voi niitä avaimia tosiaankin ostaa sitten. Että jos pelissä vaan rahat riittää. Täältä saa tosi helposti EXP:tä. Ja jonain päivänä saatte sen 99 RC sitten vaikka ostettua. Pelkän Treasure Hunterin avulla. Okei, se siitä paskaa jauhannasta. Eli tosiaan älkää Treasure Hunterilla ottako RC:tä 99. No niin, sitten mennään ihan videoon. Ihan kunnolla, että sellaista. Elikkäs, vedetään tästä varusteet ensimmäisenä päälle, painetaan kakkosta. Minulla on, Kaimulla oli presetti kakkosessa Runecraftin varusteisiin. Todennäköisesti. Mä en muistanut laittaa mun muita tavaroita No joo, ne päätyi nyt tohon. Ne päätyi oikeastaan oikeaan paikkaan, että ei niitä tarvitse järjestellä sen enempää. Eli tosiaankin tässä, kuten näette, on Pure Essence, ja Pure Essence tehdään todellakin niitä runeja. Ja tässä mulla on pouchit, small, medium, large, giant oli tossa ja massive. Ja tähän mahtuu tosiaankin 3 essua, tähän mahtuu 6, tähän 9, tähän 12 ja tähän 18. Sen lisäksi minulla on päälläni Infinity Ethereal Body, ja head ja sitten, eli koko setti. Ja mitä se antaa sitten bonusta sinulle, niin no Runespanissa antaa kans bonusta, mutta ei mennä siihen, koska tää video perehtyy abyss runerannaukseen. Eli tosiaankin siinä on 50% mahdollisuus tämän asun ansiosta, että sinulla ei degrade, eli kulu noi pouchit ollenkaan, kun sinä teet niitä runeja. Ja sitten tässä huonommassa asussa taas sitten on se 25% mahdollisuus, jos sen väärin muista. Sen lisäksi tähän mahtuu 12 essenseä. Se on aika paljon. Se vastaa sitä giganttia, muistaakseni. Kyllä, giant pouchia. 12, eli se on aika paljon. Ja tämä asu siis ei degrade. Tämä on skilling outfit. Ja sitten on vielä niin tuossa huonommassa asussa sitten on siinä, eli Blood, Love ja yhtä nyt en muistakaan, Death, niin siihen mahtuu sitten 6 essenseä. Ja mitä minulla on kädessäni? Wilderness Sword 3. Eli miksi minulla on Wilderness Sword 3? Se johtuu taas siitä, että sitten kun sinä menet Mage Jamorakin, Jamora for
of Magen luo sinne Vilduun ja teleporttaat sitä Magen luota, niin sulla on mahdollisuus, että sinä teleporttaat sinne keskemmälle, etkä sinne ihan et sinne mihin normaalisti, vaan keskemmälle lähelle Nature altar-portaalia, voisin sanoa näin. Siinä on joku 10% mahdollisuus tai joku tämmönen suunnilleen. Ja sitten Wilderness Sword 1 kannattaa vähintään hankkia, koska siinä on tämä Edgeville teleportti ja sun ei tarvi sitten nostaa 1 000 000, niin kuin mulla oli 500 noin Amulet of Gloreja. Että sellaista sitten. Ja tietysti mahdollista on myös käyttää tätä Tokkuljo-teleporttia myös, mutta minä en tässä videossa näytä sitä Tokkuljo, vaan tätä käytän tässä videossa Wildersword 3. Ja sitten miksi minulla on Augmented Crystal Shield? Se johtuu siitä, että se, kuten tuossa näkyy, se vähentää cooldownia, surgen cooldownia, sen lisäksi se vähentää myös vargen cooldownia. Eli jos nyt cooldown on 20 sekuntia, niin se on sitten noin 10 sekuntia se cooldowni. Ja tämä on ihan hyödyllinen Vildussa. Se ei ole pakollinen, minä en itsekään kauheasti tätä oikeasti tarvi, tätä kilpeä käytä nyt kuitenkin, koska sillä saa kuitenkin tämän freedomin, joka on hyödyllinen, jos PK-ta ja tulee yrittää tappaa sut, ja sitten on tämä resonanse hyödyllinen myös. Mutta tässä ei tarvita siis kilpeä, ei tarvita kilpeä tässä, mutta tässä tarvitaan tässä resonansessa. Eli sellaista sitten, ja sitten mennään näihin esineisiin oikein kunnolla. Elikkä mistä tämän siis saa tämän Small Pouchin? Niin sen saa tuolta joko Abyssista. Ja muistuttaisin tässä vaiheessa, että Abyssiin tarvitsee tehdä minikuestin nimeltä Abyss. Ennen kuin sinne pääsee. Ja muistakaa tehdä se. Ja niin. Tämä saa toki Abyssista. Kaikki nämä pouchit saa Abyssista mahdollisesti, paitsi massiivisen pouchin. Sitä ei saa Abyssista. Droppina meinaa niiltä hirviöiltä. Small pouchin. Se toinen vaihtoehto, mistä sen saa questin loputtua tämän small pouchin myös siltä Magi of Chamorakilta, sen väärin muista. Jos sä menetät tämän pouchin, niin sä saat sen takas tältä Dark Makelta, joka on Abyssin keskellä. Sen saa takaisin sieltä. Dark Makelta. Ja sitten on Mediumi. Tosiaankin sen saa droppina myös. Sitä en enää tule mainitsemaan, että sen saa droppina. Nämä kaikki saa paitsi massiivisen. Mediumin saa ilmaiseksi takaisin tuolta Runecraftin kuildista, jos sulla on käsittääkseni, jos sulla on ollut tää, niin sit sä saat sen takas. Jos sulla ei ole ollut, niin sit sä et saa takas sitä. Mä en oo ihan varma siitä, tarviiko sulla oikeesti niin olla ollut tämä. Mutta sen saa kuitenkin takas ilmaiseksi Runecraftin kuildista. Sitten tämä Larky Poachen saa myös ostettua Runecraftin kuildista. Tavallisia coinseja vastaan. Ja myös Giant Poachen saa ostettua Runecraftin kuildista. Ja massiivisen Poachen taas sitten saa, no, sen saa tuolta Runespan sieltä kaupasta, Reward-kaupasta. Sen saa ostettua niinku noilla Runespan pointseilla. Ne maksaa 1000 pointsia per yksi. Mutta nyt mennään käymään siellä Witcher Towerissa tosiaankin. Eli siellä paikassa, mistä näitä poachia tavallaan saa hyvin. Eli aloitetaan nyt tästä kaupasta. Tosiaankin täältä saa ostettua näitä massiivisia poachia. Niihin mahtuu se 18 essua, mutta vaativat 90 runecrafting levelin. Että sen mukaan sitten. Tässä samalla voisin oikeastaan näyttää tuon
kepin. Tämä voi olla ihan kätevä tämä Creator Runic Staffi tässä Runecraftauksessa kanssa. Selitän myöhemmin siitä sitten, mutta tiedoksenne vain. Mm-hmm. Tuolta taisi päästä, ei vaan tuolta, ei vaan tästä. Runecraftin Quilt Portal. Sieltä pääsee sinne siis. Näin. Täältä sitten saa takaisin tosiaankin noi pouchit. Nyt en oikeasti muista yhtäänkin, että ne saa ostettua takaisin. Taisi olla tämä. Odotas. Katsotaan mitä tää tradee. Siinä lukee. Tossa. Mulla kyllä on ne. Se ei oo, mutta katsotaan mitäpä tapahtuu, kun mä painan. Tästä saa Larkea ja Giantin. Siinä lukee. Mulla jo on se. Mä en saa sitä sen takia. Sitten joltakin täältä sai mediumin sitten takaisin, jos sen on menettänyt. Saat olla tämä heppu, tai saat olla tämä tai joku näistä kuitenkin. Katsotaan mitä tapahtuu, voinko repair. Täällä maksaa repair, näin mä. En maksa siitä, voin tehdä. No okei, okay. Kyllä mäkin maksan itse siitä, mutta en noin paljon. No niin, nyt tää paikka on esitelty. Nyt huomasin senkin, että mullahan ei ollut tää makskapia enää. Elikkäs, tiedän, että tämmönen pieni. Tai no. Mulla on D:ssä tosiaankin pintattu Etkeville teleportti. Ja laitetaan tämä tähän, korvataan toi tolla. No mutta makskapeen ei oikeastaan. Makskuildin ei oikeastaan tarvi enää mennä edes. Mulla on tämän verran nyt tätä puree. Essensä. Mä selitän nää esineet. No en mä niitä oikeastaan selitä. Tossa on näitä massive poacheja, kuten näette. Mutta no, tämän selitän nyt tässä vaiheessa. Elikkäs, miksi minulla on tämä? Se johtuu siitä, että tähän saa kätevästi laitettua nämä. No, mä halusin yksinkertaisesti vaan niinku laittaa ne kaikki nämä repair. Tässä. Repair rune poachit, niinku taijat tähän yhteen keppiin, että saan kätevästi sitten otettua sen tuolta sen kepin vaan suoraan, ettei mun tarvitse kaikkia eri näitä eri runeja ottaa tuolta pankista erikseen sitten aina. Eikä mun tarvitse tehdä mitään toista presettiä tämän takia. Eli sen takia mä laitoin kätevästi ne tuohon keppiin kaikki. Eli mulla nyt tässä kepissä on charkea jäljellä 900. Eli Repair Rune Pouchi on siis taika, joka jonka saa Livid Farmista. Mennään sinne paikkaan muuten nyt heti, koska mä en ole käymään siellä joka tapauksessa vaihtamassa taijat. Tai että joka tapauksessa joudun. Eli tämä on se paikka tosiaankin. Tai tää on Lunar Isle, mutta Livid Farmi on tässä. Ja täältä sen siis saa ostettua. Katsotaan mitä lukee. Climb. Juu, täältä. Spells. Mulla ne kaikki spellit jo on. Eli Repair Rune Pouchi, se tarvii noita pointseja, livit noita pointseja, mitä nyt olikaan. Produke pointseja. 139 760, niitä tarvitaan. Eli siinä menee muutama tunti hommata se, mutta on se vörtti. Ja tosiaankin, että tänne paikkaan pääsee, sun pitää tehdä toi se pää, niin sanotusti pääkuesti, eli Lunar Diplomase. Että sä saat nämä Isle-taijat sitten, nämä Lunar-taijat. Täältä sitten. Tämä kannattaa hommata oikeasti, koska tämä on tosi kätevä. Eli tämä, sen lisäksi, että tämä korjaa pouchin, niin tämä myös vahvistaa sitä pouchia 400%. Eli siitä tulee huomattavasti kestävämpi. Ja muistuttaisin tässä vaiheessa, tai siis sanoin tässä vaiheessa myös, että small pouchi ei degrade, eli ei hajoa. Kaikki muut hajoavat. Tämä hajoaa, tämä hajoaa, tämä hajoaa, ja tämä hajoaa kokonaan, eli katoaa. Degrade to dust. Eli tämä oli Livid Farmi tosiaankin. Tässä samalla tulee näytettyä. Tossa muuten voi renevaat sitten noin, no ei, ettei sitä tietoa tarvi kuitenkaan. Mutta täältä voi tosiaankin sitten vaihtaa nämä Lunar-taijat. Ottaa ne käyttöön. Apua, älkää hakatko.
kohta selitän lisää myös noista abilityistä sitten enemmän, vaikka ei niissä paljon kerrottavaa olekaan. Tässä siis vaihdetaan taijat. Lunaarit voi vaihtaa myös tuolla Briefdinaissa, eli Elf Cityssä. Jos sä oot tehnyt tietyt nämä Fremenic-taskit, mä en muista mihin asti, olikohan se oli OK, Elite tai Hard, muistaakseni Hard, jompikumpi Elite tai Hard-taskit, niin sitten sä voit vaihtaa siellä Kadaran alueella sen ne spellit myös Lunariin sitten. Muuten sä joudut tulemaan tänne vaihtamaan. Mennään, tää paikka on oikeastaan esitelty jo, mennään takas Etkevilleen. No. Ai niin, mä otin sen miekan pois. Se mä ihmettelin, miksi mä pystyn teleporttaamaan takaisin Etkevilleen. Eli tää keppi oli esitelty kans, siinä oikeastaan sen enempää esiteltävää. Voisi tässä vaiheessa testata, että onko mulla kaikki ehjiä. Taitaa varmaan olla. Itse asiassa tämä taisi olla nämä rikki. Onko nämä kaikki rikki? Ei tuo näytti olevan. Okei, tämä miekka takaisin käteen sitten. Ja sitten näistä tavaroista vähän, eli... Joo. Eli Abyssal Titan Pouchi kannattaa hommata, koska sä voit käyttää sitten sitä Abyssal Titan Familiaria, joka pystyy kantamaan, jos en nyt ihan väärin muista, 20 pure essenseä. Se tietää siis enemmän rahaa tunnissa ja se tietää enemmän kokemuspisteitä tunnissa. Jos ei leveli riitä siihen, eli siihen tarvitaan leveli... Joku täälläpäin se varmaan olikin. Eikö nää on Milestoneissa ja... Täällä. Level 93. Jos ette voi käyttää Abyssal Titania, niin käyttäkää jotain huonompaa sitten, vaikka täällä jossain oli... On kaksi vaihtoehtoa muuta vielä. Abyssal Lurker on toinen vaihtoehto, summoning levelissä 62, ja sitten on vielä Abyssal Parasitel summoning levelissä 54. Eli ne. Ja... Oikeastaan siinä kaikki taisi ollakin, ei tässä pankissa ole mitään ihmeellistä. Paitsi Demonic Skull ehdottomasti pitää muistaa. Koska Demonic Skull, niin sä saat siitä sitten enemmän EXP:tä. Ja se nyt ihan väärin muista, sä, jos Abyssin kautta kraftaat, niin sä saat EXP:tä 2,5-kertaisena. Ja jos sä käytät tätä Demonic Skullia, niin 3,5-kertaisena EXP:tä. Eli tää on aika vörtti kuitenkin. Mut jos et vaikka te käyttäis, niin... Ei se mitään. Tai enemmän EXP:tä kuitenkin tunnissa. Ilman tätä siis max EXP tunnissa on ihan mahdotonta. Abyssin kautta meinaa. Ja näitä muita sitten oikeastaan tarvi selittääkään. Mutta tosiaankin tosta, mä en nyt selitä vielä kaikki, mitkä mä oon jättänyt selittämättä ja mitkä mä muistan selittää. Tämän selitin jo oikeastaan ja tämänkin aika lailla, juu. Mutta tosiaankin mistä tämä sitten saa, niin jos en mä selittänyt vielä, mä saatan selittää, mutta muistutan sitä ainakin, jos selitin jo. Niin saa Wilderness yksi taskeista, eli taskit ovat täällä. Eli pitää tehdä nämä kaikki tähän asti. Niin sitten saa Wilderness Sword 1. Kai tämä oikein on. Nämä kaikki tästä. Niin sitten saa tuon Wilderness Sword 1 ja sitten vielä tähän asti. Niin sitten saa Nessord 3. Ja muista ei tarvitse välittää oikeastaan runecraftin kannalta. Sen lisäksi vielä sitten, riippuen mitä runeja teette, niin suosittelen hakemaan Murutani ja Lex 2, koska tämä setti antaa niiden sen effektit myös sen, että taas voit tehdä extra runeen Blood runeen altarilla. Ja siitä saa myös extra EXP:tä sitten. Eli Murutani ja Lex 2. Sen lisäksi, tai tämä setti antaa vielä myös Master Runecrafter-setin
bonus EXP, eli sen 5 plus bonus minun käsittääkseni se on. Ainakin mitä itse olen testannut, niin se on. Ei kun sodottakaas. Ainakin mitä itse olen testannut, niin se on plus 4% eikä plus 5. Näin minä olen ainakin itse käsittänyt sen. Ainakin testien mukaan. Se on plus 4 eikä plus 5. Minun se Runecrafter-setti on täällä jossain. Tässä se onkin. Tuossa on hattu, master, Runecrafter hat ja rope ja skirt. Saatoin taas muuten puhua potaskaa. Se saattaakin olla 3 eikä 4. No, ei se on niin tarkkaa kuitenkaan. Se meinaa se bonus 3 tai 4% tai 5. En nyt muista tarkkaan enää. No, kuitenkin. Mä laitoin kilvenkin tonne pankkiin näemme, vaikka mä tuun tarvitsemaan sitä. Täytyy olla aina kun wildernessiin menee, niin täytyy olla kuitenkin tarkkana, että siellä on näitä PK-tyyppejä, jotka tappaa. Mennään sitten tässä tonne Edgeville ja sitten selitän tuon Abilityn baarin, että miksi mulla siinä on noita sitten. Elikäs. Mutta sitä ennen kannattaa tehdä tämä Heroes Welcome Questi. Näytän sen tässä kanssa sen paikan, tai sen questin, jos Heroes Welcome Questi, elikäs se on sitten täällä niin kuin tuossa. Eli siitä saa tosiaankin palkinnot, lukeekin tässä. Sä saat 5% enemmän runeja, kun sä kraftaat. Eli se on enemmän taas rahaa sitten, mutta ei EXP:tä, vaan rahaa. The ability to produce 5% more runes when runecrafting. Ja sellaista. Sitten suosittelen tekemään, jos pystyy. Ei siitä sen enempää tuosta sitten. Nyt tarkistan vielä, että olen kertonut kaikista ainakin näistä esineistä, mitä minulla on. Muistakaa demoniksku laittaa päälle. Tästä ei tarvitse oikeastaan enempää kertoa. Muuta kuin sen verran, että Wicked Hoodhan siis tarjoaa maksimissaan 3 teleporttia. Oletuksena 3 teleporttia päivässä jollekin Runecrafting alttarille. Ja se valikkohan on siis tämän näköinen. Meinaan tämä settihän siis mahdollistaa myös tuon, tai antaa myös tämän Wicked Setin effektit. Eli tästä pystyisi vaikka teleporttaamaan nyt Nature-alttarille 3 kertaa. Sitten se antaa 175 pure-essensia, tai rune-essensia mahdollisesti. Tämä määräkin riippuu siitä, kuinka monta Wicked Hoodin osaa sulla on. Mulla on koko setti. Anteeksi, Wicked Setin osaa sulla on. Minulla itselläni se on koko setti. Ja sitten tää vielä, että tästä sä saat valita, että mitä runeja sä otat. Voit valita mitä runeja sä sitten otat tosta. Jos sä painat tosta ja painat tosta, niin sit sä saat noita runeja tietyn määrä. Siinä on joku tietty määrä kaikissa. 5 kertaa siis. Saat. Saat ihan itse valita. Elikkä se juu, tosiaankin. Tältä se tämmönen siis on. Ja sitten affiliate baariin. Noissa ei mitään selitettävää, ne ei liity tähän. Tämä on se, tosiaankin se korjataan. Ja sitten tämä on parke sitä varten, että tämä nopeuttaa vähän matkaa. Eli jos sä niinku käytät tätä ja sitten syöksyt vihollista kohti, niin tämä on vähän oikeastaan vähän niinku tämä surke, minkä mä muuten skippasin äsken, skippasin, niin tällä pääsee tosiaankin teleporttaamaan vähän eteenpäin, eli se on tämän näköinen. No, kiitos vaan, no mä näytän uudestaan, vaikka te näittekin sen varmaan jo. Eli tosiaankin tästä näin, tälle. Taas tämä meni johonkin ihmissuuntaan, mutta varmaan tajusitte kuitenkin, mitä yritin se tarkoittaa. Ja sitten parke on vähän samantyylinen, mutta se vaatii siihen vihollisen. Eli painetaan 6 ja sitten vaikka tuosta männistä. Se on liian kaukana. Liikutaan lähemmäs. Ei nyt mennyt ihan putkeen. Taaska. Kiitos. Näin. Nyt näitte mitä se tekee. Sillä pääsee vähän, saa vähän nopeennettua tuota matkaa tuonne Wilduun, jos noihin skeletoneihin hyökkää. Sitten on tosiaankin tämä resonance, eli tuossa lukee 50% tulevasta, 50% siitä damagesta, minkä sä otat.
Tuossa mitäs? Se tota, heala osuu 50%. Sun muuta. Eli sanotaan tällä yksinkertaisesti, että silloin kun vihollinen hyökkää suhun, tai vaikka ennen kun sä menet builduun, niin laitat tämän päälle. Se kestää sen, tässä lukee, eikö tässä lukee, 6 sekuntia kestää. Siinä on se seuraava hyökkäys, mikä suhun tehdään siis, niin se siitä healaa sua. Ja tämä sitten taas, jos sä on stunnattu, niin tää päästää sut irti niistä stunneista. Tai jos sut on snarettu tai tällaista, niin. Ja sen lisäksi se antaa myös tota immunityn niihin 6 sekunniksi, eli vastustuskyvyn niitä vastaan. Ne on ne tärkeimmät, mitä tarvii tietää. Eli niitä kannattaa tosiaankin käyttää. Ja ei oikeastaan tässä muuta taida olla sitten selitettävää näistä tavaroista sun muista. Jos mä unohdin jotain, niin sit mä unohdin, mutta tässä oli aika pitkälti kaikki, mitä mun piti kertoa. Mutta sitten mennäänkin ihan siihen runeen kraftaukseen kohta. Eli tästä tosiaankin voi avata tämän valikon. Jos teillä on tämä Infinity Ethereal tai tämä huonompi versio tästä setistä, niin käyttäkää tätä ikkunaa. Jos ei teillä ole tätä, niin teidän on turha pitää tätä auki. Mutta koska mulla on, niin mä pidän sitä auki. Eli sitten tosta noin voi sitten fill from ban. Eli se täyttää ton. Miinuksena siinä on se, että se sammuttaa ikkunan sitten näin. Eli sitten mennään siihen vielä, ai niin, tässä lähellä, jos et tiennyt, niin on tuommoinen opeliski, missä voi refillata nämä, eli saada nämä täyteen, nämä pointsit on tässä. Ne voi sitä käyttää nyt. Nyt mulla on taas 99, äsken oli 94. Saa täytteen no summonin pointsit. Ja tässä vaiheessa vielä taas muistutan, että varokaa vildussa PK-ukkeleita. Joo. Mitäs minä sitten toimin, kun minä aloitan kierroksen, eli aina minä toistan kierroksen samalla tavalla, paitsi lähestulkoon samalla tavalla, mutta pankissa toimin aina samalla tavalla. Elikkäs minulla on tosiaankin keymause, tai mause key, genie keymause, genie keymause, jos ollaan tarkkoja. Se on softa, jonka voi ladata, mä laitan ton descriptionin linkin sinne Runewiki-sivuun, jos se on vielä olemassa. Se ohje meina sen käyttöön. Mulla on siis se, mulla ei ole Windowsin omaa mausekiitä, vaan Genie keymaus. Ja sieltä wikistä voitte lukea, minkä takia se on, jos siellä taidettiin mainita, niin se on minkä takia se on parempi sitten se. Se on toki englanniksi, mutta jos ymmärrät englantia sen verran. Niin elikkäs, kun minä tulen tähän, mullahan on siis tää tyhjä. Mä laitan hiiren tähän, jonka jälkeen mä sitten teen näin. Täytetty. Niiden kaikkien pitäisi olla täynnä. Ainakin uskoisin kohtaan se nähdä. Tosta se näkee, jos noin vähenee. Se on täynnä. Sitten minä tosta ton, jonka jälkeen painan kakkosta sitten ja kaikki on täytetty. Eli tuolla ei ole oikeastaan. Otetaan vielä uudestaan. Tähän hiiri. Ja suosittelen käyttämään mausekiitä, varsinkin täyttämissä. Tai tämmöistä autohotkiita, ihan samaa jotain skriptiä kuitenkin. Mikä ei eriko pelin sääntöjä. Olkaa siis tietoisia siitä, mitä teet. Noin. Ja sitten kun olet se ilmoittanut tuosta errorista tai tuosta punan presetitystä, koska mulla ei ole familiaria tällä hetkellä, mutta nyt laitetaan familiari. Ja ne on täytetty kyllä, mutta täytetään nyt niin sanotusti uudestaan vaikka sitten tällä harjoituksen vuoksi. Sitten täytetään näin. Nyt familiarillakin on täynnä.
siinä taitaa olla niitä 20 mun käsittääkseni. 5 kertaa 4 on 20. Jos se matematiikka niin petää. Noin. Okei, sitten ollaan valmis matkaan ja varokaa tosiaankin villus näitä PK-ottajia. Elikkä pelaajien tappajia. Sitten lähdetään tästä menemään. Let's go. Mä saatan puhua nyt vähän vähemmän, kun mä juoksen tätä, mutta... Nyt ei ole tossa lähellä skeletonia oikeastaan, niin... Niin sen takia tota... Sen takia sitten en hyökännyt kenenkään kimppuun. Näin craftataan ja sitten tää täytyy olla ihan maksimi runeen määrä, mitä naturiruneja voi tehdä. Mä tosiaankin teen näitä naturiruneja, vaikka toi blood runeet ovat parempaa EXPtä, mutta se johtuu taas siitä, että... Se johtuu taas siitä, että mulla on tosiaankin se 200 miljoonaa runecraftin EXPtä jo. Niin mä en tarvi enempää EXPtä, vaan naturiruneet ovat parempaa rahaa kuin blood runeet. Olkaa siis tarkkoja myös siitä, mitä runeja teette. Tässä kohtaa on hyvä käyttää tai yksi mahdollisuus käyttää telejä. Tai surkea. Varkia nyt voi käyttää oikeastaan missä kohtaa tahansa. Tai lähinnä oikeastaan mä käyn tässä tuossa vaiheessa, kun tulee noita skeletoneja tulee näkyy viin, niin siinä kohtaa mä käytän sitä varkia sitten. Eli tuota. Sitten vaan mahdollisimman nopeasti teetä. Taas tuli tehty jo 216 näturuna. Ei tullut siis virhettä. Olisi hienoa, jos törmäisin täällä johonkin PK-ukkeliin, kun sitten voisi näyttää, kun lähdetään karkuun. Oho. Kuten huomasitte ehkä, niin mä en äsken käyttänyt S enkä A:ta ollenkaan. Tai noita abilityjä. Mä en vaan muistanut. Useimmiten mä muistan kyllä. Joko on nyt joku virhe? No, ei se mitään. Se näkee sitten kierroksen jälkeen, jos jää joku coachi täyttämättä. Nyt vois käyttää S:ää. Tossa ei ole skeletonia lähellä, en käyttänyt siis R:ää. Tai oli tossa lähellä, mutta ei siis semmoisessa paikassa, kun mä olisin nyt toivonut. Tätä voi nopeuttaa tavallaan sillä lailla, että laittaa kursorin tuolla etukäteen ja tekee tälle noin. Niin ei tarvitse sitten etsiä sitä portaalikohtaa sen jälkeen, kun on tuonne sisälle päässyt. Siinä kuluu joskus aika paljon aikaa meina. Tuliko nyt joku virhe? Taas tuntuu, että tuli. Mutta ei varmaan tullut. Se on liian kaukana. Ei onnistunut. Tämän kierroksen jälkeen täytyy käydä tuolla loppussa. Tyhjennetään niin sanotusti vähän muistia. Aha, väärä suunta. Tää on ihan turha surkin käyttö tossa äsken, mutta ei se haittaa mitään. 10 sekunnin kuudaan.
Mutta täytän pouchit ensiksi. Sitten käydään loppuissa. Olen siis maassa 106 tällä hetkellä. En ole Suomi maassa. Voisi tämän tässä samalla avata, kun tässä ei tule. Sitten matka jatkuu. No, ei ole taaskaan lähellä. Kannattaa olla muuten tosi varovainen sitten, jos tällainen näitä PK-ukkoja tulee, koska tätä... Tai PK-ukkoja tulee, koska... Niillä saattaa olla teleblokki. Saattaa... Oikeastaan siinä ei ole mitään... Mikään muutos ei ole pahaa muuta kuin se teleblokki. Kaikki muut pystyy oikeastaan estämään tällä, mutta... Teleblokki on semmoinen, että sitä ei oikein voi estää. 100% varmuudella meinaa ainakaan. Joskus saattaa feilata tietysti, mutta sekin on riskipeliä. Jos ei ole kauhean kokenut tässä, niin kannattaa hopata suosiolla, jos PK-ukkeli tulee. Voisi tässä käyttää tän oikeastaan? Noin. Vähän nopeentu taas. Ja saa siitä vähän EXP-täkin. Tuolla näkyy. Ei nyt paljon, mutta tuli siitä jotain. Strange EXP:t ja sitten Prayer EXP:t tulee, koska mulla on toi Bone Crusher. Tuolla tuulupeltissä. Jahas, mulla meni näemme rikki toi. Hyvin sopivasti tässä. Mä täytän sen sitten tälleen aina, että mä täytän sen ensiksi, laitan sen tonne pohjalle. Mutta tätä massiivista poachia nyt ei välttämättä tässä tarvita oikeastaan. No ei oikeastaan mitään näistä poachista tarvita, mutta massiivinen on ehkä semmonen, että sitä ei välttämättä kaikki jaksa hommata. Kaikki muut poachit oikeastaan kannattaa hommata. Massiivinen, ettei ole niin pakollinen. Vaikka siitä saakin... Vaikka siihen mahtuukin eniten noita. Mut se on noita runeessuja. Mut se ihan pelaajasta kiinni jaksaako hommata Runespanissa niitä. Mulla nyt riittää pointsit tällä hetkellä, tai Runespan pointsit vaikka noin melkein 800 tommoseen, että mulla sitä ongelmaa ei ole, että noin loppuis kesken niinku. Mä en kuitenkaan niin paljon runea kraftaa. Jees, jaa, mun on jäänyt toi taas tonne. Sellaista. Mun on taas käyttää tota, no ei se mitään. Ei pitää olla ketään näkynytkään. Mutta kannattaa varmuuden vuoksi aina tietysti noita noin kaksi laittaa päälle. Tai ainakin vähintään tämä Freedom, jos ei resonaa se. Olisi hienoa, jos mä telettäisin tuohon Naturaltarin lähelle, tai tuohon portaalin lähelle tässä videon aikana, mutta todennäköisesti en. Let's go! Ihan kokeilumielessäni testittein ton nyt tossa, vaikka suosittelen käyttöä. Tai tossa on... No joo. Käsillä oikeastaan paljon merkitystä. Merkitystä ole. Tällä hetkellä hän ei mitään ennätystä yritä laittaa tai tehdä. Mitään EXP tunnissa ennätystä vaan. Se nyt kraftailija näyttelen. Jaha, nyt tuli näemmä virhe, tai sitten... En tiedä. Johtuuko siitä, että toi...
Johtuukohan se siitä sitten, että tää jäi tänne meinaanko? Se saattaa johtua siitäkin, että se jäi tohon. Sen takia mä en saanut niitä runeja. Itse asiassa se muuten taitaa johtua siitä. Mulla oli 176 noita naturuneja äskejä tuohon mahtuu 20 essua ja siitä saa, se tuplaantuu, eli se on 40 essua. 176, joo. Mä menetin ne ilmeisesti ton takia, että toi oli tuolla jäänyt jonnekin. Eli 176 plus 40 on 216. Hänen syy! Älä jää sinne taas. Perhanaks on noin lähellä. No meni vähän ehkä liikaa, mutta... Jaa, eikö se olikin muuten 178 varmaa muuta. Sori. Tai ei sillä ole sit varmaan ton syy ehkä. En mä tiedä. No näitä virheitä sattuu kuitenkin, ettei sille mitään voi. Et kukaan todennäköisesti ei tule vetämään kauhean usein täydellisiä kierroksia, ellei sitten tarkasti tarkista noita poutseja. Tai sitten jos se ei oikeasti oikein näppäillä sormista. Poutsien täyttäminen. Ja tosiaankin sit jos te kuolette villussa, niin tehän tuutte menettämään nämä kaikki poutsit. Joka ikisen. Te joudutte hommaamaan ne takas. Sen takia mä selitinkin, että mistä niitä saa. Te joudutte hommaamaan ne takas, jos te menetätte ne. Nyt jos tämä on siis Chamorak, Makeo Chamorak, se on myös tuolla Varrokissa siellä jossain kappelissa sun muussa, en muista mikä paikka se nyt oli. Tämä on tosiaankin Dark Make. Ja tältä saa sen Small Poachin sitten takaisin. Tän luona voi myös korjata noin poachit, jos haluaa. Mutta mun ei ole rikki, noin. Myös NPC-kontaktilla pystyy korjaamaan. Eli... missä se on tällä? Tämän kautta pystyy korjaamaan. Eli ei tarvitse tulla ton luona käymään. Pystyy korjaamaan tän kautta myös kaikki poutsit. Mutta tää vaatii tosiaankin sen... No... Lunar Diplomacy, niin kuin nää kaikki taijat. Ei mun muistaakseni toi taika vaatinut tota Dream Mentoria. Turha parke, mutta tulipa tehtyä. Yeah.
Mä voin sitä parkea tohonkin käyttää, jos haluaa. Ei, nää on vihollisia. Okei. Se oli oikeastaan siinä. Ei tossa enempää näytettävää olekaan. Täytetään nyt noin vielä tosta ja sit se olisi siinä. Okei, tämä oli tämmöinen video. Eli tässä vähän näytettiin tätä, että miten tämä runecraftaa sitten Apysin kautta oikein menee. Ja mitä tavaroita siinä kannattaa olla. Minä olen siis mistrune, tämän näköinen. Siinä on rue. Jee. Yeah. Joo. Tämä video oli oikeastaan tässä. Kiitos kun katsoitte. Toivottavasti opetit tästä jotain. Ainakin runecraftaamisesta. Morjesta sitten.